Käpypalmikkopipon neulomiseen tarvitset lankaa, jonka juoksevuus on 80 metriä 100. Minun työssäni lanka on 100% suomalaista villaa ja hahtuva lanka. Lisäksi tarvitset 6 millin pyöräpuikot resoria varten ja 7 millin pyöräpuikot muuhun pipoon sekä sukkapuikot päälaen kavennuksiin. Tämän lisäksi tarvitset päättelyneulan ja mittanauhan. Käpypalmikkopipon ohje on ladattavissa ilmaiseksi Ravelry-kaupastani, josta näet tarkemmat silmukkamäärät oman kokosi mukaan. Aloitetaan luomalla silmukat Tubular Cast On -tekniikalla. Jätä riittävän pitkä pää silmukoita varten. Tee vetosolmu ja aseta se puikolle. Ota langat vasempaan käteen ja tarkista, että kerältä tuleva lanka on etusormen päällä. Vie puikko takakauttaan molempien lankojen alitse. Ota peukalolta tuleva lanka puikolle ja palaa samaa reittiä takaisin kuin mitä tulit. Mennään uudestaan. Eli takakautta molempien lankojen ali, ota lanka puikolle ja palaa samaa reittiä takaisin. Oikeassa silmukassa mennäänkin työn etukautta molempien lankojen ali. Poimitaan etusormella oleva lanka puikolle ja kuljetaan samaa reittiä takaisin kuin mitä lähdettiin. Ja tässä vielä kerran molemmat silmukat. Jatka näin, kunnes olet luonut ohjeessa mainitun silmukkamäärän. Tarkistathan ohjeesta, että valitset juuri itsellesi sopivan pipokoon. Tässä pieni vinkki. Käännä viimeinen silmukka, jolloin se ei lähde purkautumaan yhtä helposti. Ja näin työn jatkaminen on helpompaa. Tämän jälkeen käännä työ. Ennen resorin neulomista neulotaan vielä 2 valmistelukerrosta. Tarkista, että käytät kerältä tulevaa lankaa ja neulo ensimmäinen silmukka oikein. Seuraava silmukka nostetaan lankatyön edessä. Neulo oikein ja nosta lanka työn edessä. Vielä kerran, eli neulo ja nosta lanka työn edessä. Jatka näin, kunnes olet päässyt tämän kerroksen loppuun. Käännä työ ja neulotaan toinen valmistelukerros. Neulo 1 oikein. Nosta seuraava silmukka lankatyön edessä ja oikein nosta silmukka lankatyön edessä. Jatka taas kerroksen loppuun tällä tavalla. Seuraavaksi yhdistetään työ pyöröksi. Tarkista, ettei aloitusreuna jää kierteelle. Tarkista myös, että käytät lankaa, joka tulee kerältä. Ja aloitetaan neulomaan 1 oikein, 1 nurin resoria. Eli neulo 1 silmukka oikein, 1 silmukka nurin ja toista. Eli 1 silmukka oikein ja 1 silmukka nurin. Voit nyt asettaa avattavan silmukkamerkin kerroksen alkuun. Jatka 1 oikein, 1 nurin joustinneuleen neulomista ohjeessa mainitun senttimetrimäärän verran. Muistathan, että ohje oli ladattavissa sekä suomeksi että englanniksi ilmaiseksi Ravelry-kaupastani. Linkki ohjeeseen alla.
Nyt on resori valmis. Vaihda työhön paksummat eli 7 millin puikot ja aloita valmistelukerroksen neulominen. Tarkista ohjeista tarkemmat silmukkamäärät. Minun koossani valmistelukerros on 2 oikein, 2 nurin, neulo 10 oikein ja jälleen 2 nurin. Tämän jälkeen voit asettaa silmukkamerkin kaavion toiston päätteeksi. Silmukkamerkit kaavion toistojen välissä helpottaa kaavion seuraamista. Toista vielä 3 kertaa ja valmistelukerros on valmis. Ensimmäiseksi kaaviossa on 2 silmukan palminkokierto, joka kallistuu oikealle. Eli neulo ensin puikolla toisena oleva silmukka. Älä tiputa vielä silmukoita puikolta. Ja neulo tämän jälkeen ensimmäisenä oleva silmukka. Nyt voit tiputtaa puikolta. Tehdään sama uudestaan. Eli toinen silmukka puikolla. Ja vasta sen jälkeen ensimmäinen silmukka. Ja nyt voi tiputtaa molemmat silmukat. Neulo vielä 2 nurin, 10 oikein, 2 nurin. Toista vielä 3 kertaa. Näytän 2 eri tapaa neuloa palmikon kierrot. Neulo ensin 2 silmukan palmikko ja 2 nurin. Jos käytät liukasta lankaa, suosittelen palmikkopuikkoa. Seuraavaksi on 5 silmukan palmikko, joka kallistuu oikealle. Tiputa ensin kaikki 5 silmukkaa pois puikolta. Poimi takakautta 2 ensimmäistä silmukkaa ja sen jälkeen etukautta 3 viimeistä silmukkaa. Ja nyt voit siirtää nämä 3 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle ja neulo kaikki 5 silmukkaa oikein. Seuraavaksi vasemmalle kallistuva palmikko. Tiputa 3 ensimmäistä silmukkaa työn eteen. Ota oikealle puikolle 2 seuraavaa ja poimi takaisin vasemmalle puikolle 3 pudotettua silmukkaa, jonka jälkeen voit siirtää 2 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle ja neulo kaikki 5 silmukkaa oikein. Onneksi olkoon. Ensimmäiset palmikot on nyt neulottu. Työn etukautta poimi puikolle silmukat 3, 4 ja 5 ja tiputa 2 ensimmäistä työn taakse. Poimi ne takaisin vasemmalle puikolle ja siirrä sen jälkeen 3 silmukkaa myös vasemmalle puikolle. Nyt voit neuloa kaikki 5 silmukkaa oikein. Poimi silmukat 4 ja 5 työn takakautta oikealle puikolle. Tiputa 3 ensimmäistä silmukkaa työn eteen ja poimi ne takaisin vasemmalle puikolle. Ja nyt siirrä 2 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle, jonka jälkeen voit neuloa kaikki 5 silmukkaa oikein. Jatka näin kerroksen loppuun asti. Kun olet neulonut kaavion kerrokset 1-8 2 kertaa, neulo vielä kaavion kerrokset 1-4. Tämän jälkeen päästäänkin päälain kavennuksiin. Aloitetaan päälain kavennukset. Ensimmäiseksi tee 2 silmukan palmikko. Tämän jälkeen neulotaan 2 silmukkaa nurin yhteen. Neulo vielä 8 silmukkaa oikein ja 2 silmukkaa nurin yhteen. Toista jälleen 3 kertaa. Kun olet neulonut kaavion viimeisenkin kerroksen, on aika päätellä työ.
Tässä vielä kerran 2 nurjan silmukan kavennus. Nyt pipo on valmis ja on aika viimeistellä se. Katkaise lanka ja vedä se kaikkien jäljellä olevien silmukoiden läpi ja kiristä lopuksi reikä umpeen. Ota päättelyneula ja pujota lanka siihen. Vie vielä kerran lanka päälain silmukoiden läpi. Näin päälainaukko ei lähde yhtä helposti aukeamaan. Suosittelen vielä kastelemaan pipon, jotta käsiala tasoittuu ja neulepinta rentoutuu. Näin myös palmikot pääsevät pipossa oikeuksiin.